Tila pois! Oikee kans, Lassi! Lassi, töitä! Hyvä Rashid! Usko Lassi, vältä sitä! Kädet ylhäällä! Kädet ylhäällä! Lassi, kädet ylhäällä! Kädet alhaalla! Suoraan! Töitä, Lassi! Töitä, Lassi! Lassi ite lyömään! Lassi, aloita itse! Oma etäisyys, Lassi! Lassi, töitä! Lassi, jatka! Jatko, Taina! Lassi, töitä! Kädet ylhäällä! Kädet ylhäällä, Lassi! Lassi, pidä kädet ylhäällä! Ite lyömään Lassi! Lassi, lyö itse! Aloita itse, Lassi! Töitä Lassi! Lassi, lyö vastaan! Lisää, Lassi! Jatko, Taina! Siellä lyö! Hyvä, lisää, lisää! Oma suojaus pysyy Lassi! Älä nyt! Lassi, töitä, lyö vastaan! Tai siis 64. Lassi Renttona oman yhteyden! Oma suojaus pysyy Lassi! Lassi, töitä, prässää! Hyvä Rashid! Töitä, Lassi! Lassi, tarkasti ja rennosti! Rashid, se on taas. Hyvä Lassi! Hyvä Lassi! Ereillä jatkossakin! 89 edustaa Tampereen voimaluseuraa ja valmennuksena vastaavanenkin osaltaan Askar Sarjapäivä sekä Juha Ruoko. Tulokulmassa voitto viime vuonna Riihimäellä sotilaiden Suomen mestaruus 2009 ja tämänvuotisessa SM-kilpailussa ensimmäisellä kierroksella hän puhdisti kilpailun Toni Nylainen 19-3 ja eilen semifinaalissa pukistui Miika Koskela 12-6. Punainen kulma Lassi Seppälä. Alustajan kehästä toinen erä. Se juoksee, se oli keinoton tavallaan. Lassi! Lassi, töitä! Tarkasti, Lassi! Lassi, aloita itse! Porkkana! Töitä Lassi! Pressaa! Lassi, prässää! Hyvä vaan, Lassi! Renttona vaan! Töitä, Lassi! Nopea Rento Lassi! Lassi, töitä! Töitä Lassi! Lassi, aloita itse! Aloitteita, Lassi! Prässää, prässää! Töitä Lassi, Lassi! töitä nyt! Älä odota me ite lyömään! Hyvä! Rashid, tarkkana! Heti Lassi! Nyt töitä, Lassi! Hyvä, jatka! Joo. Nopeet suorat, Rashid! Wild Havis. Kyllä tehtiin. Aloita itse, Lassi!
Lyö vastaan! Mitä ensin, Lassi? Pitkä takipaino. Jatka Lassi! Myöntiä nyt, Lassi! Töitä Lassi! Uudestaan! Töitä, Rashid! Töitä nyt, Lassi! Ota tila pois siltä! Lassi prässää koko ajan! Hyvä, jatka! Hyvä Lassi! Tarkasti, Lassi! Lassi tarkasti! Töitä nyt! Tarkkana! Jatka Lassi, anna mennä! Myöntiä, Lassi! Lassi lyöntejä nyt! Ota tila pois siltä! Hyvä Lassi! Tarkasti, Lassi! Onpa suoraan! Hereillä koko ajan! Ja Lassi töitä! Noin! Ja jatka! Lisää! Lisää Lassi! Lassi lyöntejä! Töitä, Lassi! Lyö ite! Lyöntejä Lassi! Ite lyömään, Lassi! Lyöntejä lisää Lassi! Enemmän töitä! Räntola! Lassi rennosti vaan töitä! Rassaa, Lassi, päälle nyt! Lassi töitä! Jatka Lassi! Hyvä Juupajoki! Tulossa sekä Ruska-turnauksen hopean Rovaniemellä. Ja tässä turnauksessa ensimmäisellä kierroksella Kukispon Tampereen voimailuseuran Jani Syviälä kiertovuoden keskeytyksellä kolmannessa erässä ja toisella kierroksella Tampereen työvätyrkkeilijöiden Henrik Edroth pisteen 97. Sininen kulma, Rashid Zahir! Hyvä, Rashid! Lassi loppuun asti! Tarkasti, Lassi! Tarkasti nyt Lassi! Fiksusti nyt Lassi! Lassi tarkkana ja töitä! Koko ajan hereillä! Lassi tarkasti nyt! Ja vastaa! Vastaa Lassi! Vastaa Lassi! Lassi vastaa! Ite lyömään, Lassi! Lassi, sinä lyöt ensin! Lassi aloita! Eteenpäin, Lassi! Lyömään ite! Lassi töitä! Tarkasti! Kädet ylhäällä! Lassi, laita sen tulla, me ite lyömään! Lassi aloita itse! Rashid, töitä, Rashid! Eteenpäin, Lassi! Eteenpäin! Aloita itse Lassi! Lassi, töitä! Töitä nyt Lassi! Hyvä uudestaan! Jatka Lassi uudestaan! Oikein! Oma etäisyys, Rashid! Jatka Lassi! Noin! Jatka Lassi! Lassi, lyöt aina eka! Töitä nyt Lassi! Kunto riittää terästä! Hyvä jatka! Lassi töitä! Kaikki perin Lassi! Rashid, töitä, Rashid! Anna mennä Lassi! Jaksa kyllä! Lyömään! Jatka Lassi töitä! Hyvä Lassi! Lassi töitä nyt! Töitä, Lassi! Me Lassi eteenpäin! tee töitä! Hyvä, Rashid, töitä!
Lassia hän. Heti Lassi! Nyt Lassi töitä! Heti! Uudestaan Lassi, jatkaa! Koko ajan Lassi! Ja Lassi jaksa kyllä! Lassi lyö! Töitä Lassi jaksaa! Lassi tee töitä! Lassi omat! Lyö ite! Lassi lyö ite! Lassi nyt jaksaa! Lassi viimeiset! Heti Lassi, heti! Nyt kaikki peliin Lassi! Töitä Lassi nyt! Ainut mikä voi pelottaa on siinä se, että toi Lahtilainen saa Lyö Lassi! Töitä Lassi! Aika loppuu! Lassi viimeiset sekunnit! Lassi nyt! Nyt kaikki Lassi! Kyllä se voittuu. Saatu voittaa pisteen 14-6. Punaiset ja palkinnot tulee jakamaan kilpailujohtaja Jouni Nurmi. Se on Suomen mestari. Kolmansia ja Kivilinnan Miikka Koskela sekä Tampereen työväennyrkkeilijöiden Henrik Ebru. Toinen ja SM hopeaa Lahden Kalevan Rasin Sahi. Ensimmäinen ja Suomen mestaruus kultaa Tampereen voimailuseuran Lassi. Siinä länsiautolla sponsoroima sarja 60 kiloa ja seuraavaksi loppuottelu isketään sarjassa 64 kiloa ja tämän ottelun kesätuomariksi Tysti Latso, harjoittelutuomariksi Salkkanen Jouni Harkon, Joukolipäri Pietari Valikainen sekä Topi Mikko. Punaisesta kulmauksesta Turun Jyryvän edustava Joakim Heiskari. Sinisestä kulmauksesta Tampereen nyrkkeilijöiden